Hyvät ystävät, lämpimästi tervetuloa vuoden 2020 Apologia-foorumiin myös minun puolestani. Me pyydettiin avaamaan tässä alustuksessani ympäristöliikkeen ihmiskuvaa. Erityisesti siitä kannalta, että miksi näyttää siltä, että suhteessa seksuaalisuuteen ihmisen tulisi olla täydellinen hedonisti, mutta suhteessa luontoon taas melkoinen askeetikko. Minkä takia yksi aine näyttää olevan laadullisesti erilaista kuin toinen aine, eli ruumis ja luonto, niitä koskee jotenkin eri säännöt, vai onko näin? Ja tulin siihen tulokseen, että asian ymmärtämiseksi on tarpeen vilkaista hieman länsimaiden aatehistoriaa viimeisen 300 vuoden ajalta. Se auttaa ymmärtämään myös nykypäivän aatteita huomattavasti paremmin kuin ilman tätä taustaa. Yksi viime vuosisadan merkittävimpiä kristittyjä ajattelijoita, yhteiskuntavaikuttajia ja kirjoittajia oli mies nimeltä G.K. Chesterton. Ja hänen siteeratuimpia sitaattejaan, jota hän itse asiassa ei todellisuudessa lausunut, mutta hän lausui useampia muita mietelmiä, jotka yhdistettynä kyllä muodostaa aika pitkälti saman lopputuloksen, on tämä. Kun ihmiset lakkaavat uskomasta Jumalaan, vaarana ei ole, että he eivät enää uskoisi mihinkään, vaan että he uskovat mihin tahansa. Jos tarkastellaan meidän Euroopan länsimaista aatehistoriaa, niin käytännössä kaikkialla, myös kaikkialla maailmassa, ajateltiin suurimman osan historiaa, että todellisuus, jossa me eletään, on yksi ja yhteinen todellisuus. Vähän paikasta riippuen se todellisuus oli erilainen. Kauko-idässä se oli mystinen, se oli arvaamaton, sitä ei voinut ihmisjärjellä käsittää. Antiikin Kreikassa yhteinen todellisuus oli ihmisälyn mukaista niin, että sitä ei tarvitse kokeellisesti tutkia, koska me voidaan luonnostaan deduktiivisella päättelyllä tulla siihen tulokseen, millainen maailman on pakko olla. Ja mä 2 vuotta sitten avasin sitä seikkaa, että kristillinen Eurooppa oli ainoa paikka, jossa empiirinen luonnontiede ja tieteellinen ajattelu, kokeellinen menetelmä syntyi ja jossa se saattoi kukoistaa. Ja se tuotti myös verrattoman teknologisen kehityksen. Syynä tähän aikaansaannokseen oli nimenomaan keskiajan kristillisen teologian oppi Jumalasta ja sitä kautta myös maailmasta. Koska Jumala on järjellinen olento, niin hän on luonut järjellisen, ihmisen ymmärrettävän maailman, jota me voidaan tutkia ja jonka lainalaisuuksista me voidaan päästä selvyyteen. Ja tätä kautta 500-1500-luvuilla skolastikot, yliopistojen tutkijat, teologit sai merkittävää edistystä luonnon ymmärtämisessä aikaiseksi. Mutta on aina kiva tulla toisen hedelmille nauttimaan siitä, mitä toiset on saaneet aikaan. Ja kun valistusaika koitti 1600-luvun lopussa ja puhkesi kunnolla rumaan kukkaansa 1700-luvun alussa, niin tieteellinen menetelmä oli jo edennyt niin pitkälle, että oli helppo katsoa sen tulevan toimeen ilman Jumalaakin. Ja että maailmaa voi tutkia ja ymmärtää pelkästään ihmisälyn tai ihmisaistien kautta. Filosofi David Hume oli mies, joka esitti empiristisen näkemyksen todellisuudesta. Eli ainoa luotettava tieto, mitä voidaan saada, tulee meille vain aistien kautta. Mitään, mitä ei voida aistein todentaa, ei ole olemassa. Ja tämähän johtaa tietysti siihen, että viime kädessä ei oikein voida edes harrastaa sitä luonnon tiedettä, koska yksi keskeinen elementti tieteessä on syyn ja seurauksen lainalaisuuden tarkastelu. Mikä ilmiö aiheutuu jostakin toisesta ilmiöstä? Ja tätä syyn ja seurauksen lakia ei voida aistein havaita. Me voidaan oppia siihen, että aina tulesta seuraa lämpö. Mutta varsinaisesti se kausaliteetti ei ole johdettavissa aisteista, vaan se on opittu reaktio näihin kahteen havaintoon. Ja Immanuel Kant, toinen filosofi, joka ei sinänsä kiistänyt lainkaan tätä empirismin
perimmäistä ajatusta siitä, miten tietoa saadaan aistien kautta. Niin, eli että mitään ei voi viime kädessä tietää oikeastaan ilman aisteja. Niin hän vastasi hieman kyseenalaisella tavalla Humen ajatukseen ja repi todellisuuden kahtia. Ja tämän seurauksista me saamme edelleen nauttia tai kärsiä. 1700-luvulla tapahtui merkittävä kahtiajako, sen alakertaan ja yläkertaan. Ensinnäkin, jos tarkastellaan kolmea klassista hyvettä, totuutta, kauneutta ja hyvyyttä, ja sitten kaupan päälle vielä ihmistä itseään, niin nämä kaikki neljä kärsivät merkittävän kahtiajaon, rikkirepimisen. Ensinnäkin totuus jakautui kahtia. Toisaalta Hume ja muut empiristit, realistit katsoivat, että on olemassa faktoja, tosiasioita. Ne on kaikki julkisia, ne on objektiivisia ja ne on yleismaailmallisia. Esimerkiksi kaikki tieteen tulokset ja tieteen havainnot, kaikki mitä teollisuus saa aikaan, nämä on kaikki tosiasioita. Mutta sitten on arvot, niin kuin vaikka uskonto ja moraali ja kaikenlaiset muut tämmöiset filosofiset päätelmät. Ne kuuluu johonkin toiseen osastoon, joka ei ole varsinaisesti todellinen. Ne on yksityisiä, ne on subjektiivisia ja ne on suhteellisia, jos tarpeeksi pitkälle mennään. No tästähän ei seurannut varsinaisesti mitään hyvää. Siis se, että ihminen ajaa arvot yläkertaan jonnekin toiseen vähemmän todelliseen osastoon ja pelkät fyysiset faktat alakertaan, on tuottanut meille sen tilanteen, että meillä on tänäkin päivänä ihmisiä, jotka uskoo ainoastaan tieteen havaintoihin. Ottamatta huomioon sitä, että tiede itsessään ei voi päätellä oikeastaan mitään ilman kunnon tieteen filosofiaa, joka on täysin yläkerran tavaraa. Ehkä semmoinen asia, kokonaisuus, jossa näkyy merkittävimmin tämä kahtiajako, on taidehistoria. Ja se olisi tätä kauneuden alaa. Aikaisemmin kauneus oli yksi yhteinen kokonaisuus, mutta nyt tämä muutos näkyykin vahvasti taiteessa. Se erotti toisistaan muodon ja sen sisällön ja sitten tunteen ja kokemuksen, joka sen taiteen äärellä saadaan. Valistusaika tuotti empirististä, rationalistista, realistista ja naturalistista taidetta. Ensi alkuun se johti siihen, että koska kaikki nämä tämmöiset arvojen maailmaan kuuluvat asiat on oikeastaan kuvitteellisia, niin kuvataiteessa esitetään ainoastaan semmoisia asioita, mitkä voidaan nähdä, mitkä voidaan havaita. Muunkin maalari, joka oli palkattu maalaamaan kirkkotaidetta, häntä pyydettiin lisäämään sinne pari enkeliä, oli sanonut, että en ole koskaan nähnyt enkeliä. Näyttäkää minulle enkeli, niin maalaan sellaisen. Ja tämä realistinen näkökulma johti muun muassa siihen, että siinä missä aikaisemmin oli ollut tämmöinen vahva tuonpuoleinen todellisuus läsnä taiteessa, niin se ruvettiin jättämään kokonaan pois. Kun Francisco Goya maalasi taulun, jossa oli tämmöinen maaseudun asukkaiden verilöyly sotilaiden ja kapinallisten käsissä, niin taivaat oli mustat. Ne oli ummessa. Takana oleva kristillinen kirkko oli täysin pimeänä. Ja nämä surmattavat vetoaa täysin hyödyttömästi näihin teloittajiinsa. Ei ole taivasta, johon vedota. Ja kun homma eteni tästä tuonne Edward Manet'n tauluun, jossa niin ikään surmataan Meksikon keisari Maximilian, niin siellä on kadonnut jo tämä traagisuuskin. Siellä on enää tämmöistä asioiden rutiininomaista hoitamista nähtävissä. Keisari surmataan varsin kasvottomasti ja johtava upseeri siinä huolettoman rennosti latailee asettaan armonlaukausta varten. Muurin takana kurkkii uteliaita ihmisiä, ei niinkään traagisuutta murehtivia ihmisiä. Sitten ruvettiin lopulta suhtautumaan taiteessa asioihin niin, että maalattiin pelkkiä väriläiskiä. Ei tarkasteltu tarinaa, suurta kertomusta, ei tarkasteltu edes esineitä. Tarkasteltiin pelkkiä vaikutelmia, jotka esineet synnyttää ihmisen verkkokalvolla. Claude Monet maalasi tunnetusti tämmöisiä muotoja ja värejä, jotka sitten muodostaa ihmisen mieleyhtymissä kenties regatan, purjeveneet tai lummen lammen tai jotain vastaavaa. Eli maailmankuva tuotti tietynlaista taidetta.
Kirjallisuuden puolella realismi johti mielenkiintoisesti sellaiseen ilmiöön, että tarinoissa ei ollut enää varsinaista tarinan kaarta. Niissä oli tylsiä päähenkilöitä, jotka ei päässeet elämässään mihinkään, koska he olivat olosuhteiden vankeja. Ei ollut varsinaista etenevää juonta eikä varsinkaan minkäänlaista moraalista opetusta. Ja jos lukijat yritti sellaisen kirjoista löytää, niin kirjailijat kirjoitti tämmöisen suivaantuneen esipuheen, että tästä ei ollut tarkoituskaan oppia yhtään mitään. Koska elämässä ei ole mitään mielekästä suurta tarinaa, siellä ei ole kauneutta, siellä ei ole suunnittelua. Ja lopulta taide alkoi heijastella tätä ilmiötä niin, että nostettiin tavallisia, arkisia, jopa rumia esineitä ikään kuin taiteeksi. Ja taiteilijoita taas suututti suunnattomasti se, että ihmiset näytti löytävän jostain miesten WC-pöntöstä jotain kauniita ja sulavia linjoja. Koska sen ei ollut tarkoitus olla mikään kaunis ja sulavalinjainen esine, vaan banaali, arkinen esine, joka kuvaa sitä todellisuutta, jossa eletään. Me ollaan pelkässä muotojen maailmassa ja kaikki sen ulkopuolinen on haihattelua. Tähän rinnalle syntyi romanttinen ajatussuunta. Kun valistusajattelu oli jonkin aikaa jatkanut tämän empirismin ja rationalismin rääkkäävää vaikutusta, niin romantiikka puhkesi kukkaan ja yritti herättää eloon kaikki nämä menneen ajan sadut ja myytit ja legendat, nostaa luontoon jotain semmoista korkeampaa todellisuutta. Kaikenlaiset keijukaiset ja maahiset ja pohjoiset viikinkien mytologiat ja muut nostettiin uudestaan framille. Ja keskiajan ritarien ihannointi tuotiin sille romanttisten elementtien kautta maailmaan. Tässä otettiin käyttöön Kantin lähestymistapa siltä osin, että Kant yritti pelastaa ihmisen mielen tältä aineellisen rationalismin ja naturalismin empiirisen aistihavaintojen maailman tuhoiselta vaikutukselta, mutta hän teki sen vähän kyseenalaisella tavalla. Kant nimittäin katsoi, että se järjestys, mikä on havaittavissa maailmassa, ainakin näennäisesti havaittavissa, niin se on itse asiassa ihmismielen aikaansaannosta. Kun ihminen tulkitsee näkemäänsä, niin hän järjestää ne kaoottiset havainnot jonkinlaiseen johdonmukaiseen ajatusten verkkoon. Ja itse asiassa järjestys ei ole siellä, se syntyy ihmisen tulkinnasta. Näin ihmisen mielelle jää jonkinlainen aktiivinen rooli, mutta tietenkin se tekee kaikesta havaitusta subjektiivista. Kaikki on viime kädessä tulkitsijan omaa näkökulmaa. Kuulostaa kovin tutulta, kun verrataan nykyajan sosiaalisen konstruktivismiin. Arvatkaa vaan, mistä se nousee pohjimmiltaan. Jos havaittava järjestys on mielen aikaansaamaa tulkintaa, niin silloin taiteilija mielikuvituksensa kanssa on se luoja, jopa suurella ällällä, joka tuottaa omilla tulkinnoillaan uutta todellisuutta. Ja niinpä päästiin maalaamaan uudenlaisia teoksia, jossa olennaista oli se, että kun sä katsot ja tarkastelet niitä teoksia, niin niistä nousee esiin jotakin, mitä se taiteilija on luonut. Sitä kautta päästään johonkin syvempään todellisuuteen. Kun tämä homma eteni oikein kunnolla, niin alettiin pohtia, että onko tässä nyt keksitty mahdollisesti tämmöinen subjektiivinen korvike ja lohtu sille aineelliselle, mekanistiselle todellisuudelle, joka ihan oikeasti, aikuisten oikeasti tuolla ulkona vallitsee. Ja niinhän siinä tietysti kävi, että siihen suhtauduttiin sisäisestikin vähän ristiriitaisesti ja pessimistisesti, että ehkä me oikeasti vaan kuvitellaan. Lopulta päästiin siihen pisteeseen, että ajateltiin kosmoksen olevan ei mekanismi, jossa kaikki törmäilee deterministisesti, ennalta määrätysti hiukkasten ja isompien kokonaisuuksien lainalaisuuksia noudattaen, vaan että kosmos koneen sijasta onkin suuri eliö, organismi. Tämä maailma on itse jonkunlainen elävä olento, joka kehittyy vähitellen kohti korkeampia päämääriä ja ajattelee meidän kautta, mitä maailmassa tapahtuu. No tietysti, jos kosmos ja elämä on tällainen hengen ohjaamaa kehitystä, niin uskonnotkin on kehittyneet. Ja tästä päästiin sitten repaloimaan kaikki kristillinen vaikutus varsinaisesti objektiivisena vaikutuksena pois framilta. Nyrjähtäneesti kävi lopulta niin, että ajattelu itse alettiin nähdä pahana, koska ajattelu oli aiheuttanut sen tieteen ja teknologian tuottaman materialismin. Juuri valistusajattelun syytä oli se, että tässä ollaan tämmöisen saastuvan ja teknologisen yhteiskunnan rattaiden puristuksessa. Niinpä sitten tuli itämainen panteismi, joka
sotki mukavasti Euroopan ajatusmaailmaa ja johti tämmöiseen perimmäiseen tavoitteeseen vapautua yksilöllisestä ajattelusta. Siitä harhasta, että on olemassa ihmisyksilö, joka varsinaisesti täällä hoitaa ajatteluaan. Ja itämaisen filosofian perimmäinen tavoitehan on sulautua tähän persoonattomaan maailman sieluun. Eli ihmisen tehtävä on ikään kuin raueta, jotta maailmankaikkeus voi jatkaa olemistaan. Ja tätä ihmisen turhuutta ja eräänlaista nihilismiä sitten alettiin myös taiteessa ja kirjallisuudessa ilmentää. Erityisesti sitten, kun ensimmäinen maailmansota oli osoittanut, että tämä on ihan järkyttävä paikka. Ihmiset kykenee käsittämättömiin julmuuksiin. Yllättävää tässä on se, että panteismi ja materialismi johtaa lopulta samaan synkkään päämäärään. Ihmisyksilön kaiken arvon ja arvokkuuden riistämiseen. Materialismin näkökulmasta ihminen on pelkkä mekaaninen kone. Hän on pelkkää ainetta. Mutta panteismissa kaikki taas on pelkkää henkeä. Kumpikin näistä todellisuuksista on pohjimmiltaan persoonaton. Se tarkoittaa sitä, että kumpikaan niistä ei millään tavalla huomioi eikä kohtaa ihmistä ja hänen persoonuuttaan. Sitä, että ihminen kokee syvällä tavalla olevansa yksilö, persoona. Tämä sama näkyy myös moraalin hajoamisessa. Siinä, missä hyvyys oli alun perin itsenäinen kokonaisuus, niin se pilkkoontuu tällä materialistisella ja aineellisella puolella hyötyyn. Se suuntautuu tämmöiseen moraalijärjestelmään, jossa objektiivista oikeaa ja väärää ei enää ole. Mutta kannattaa pragmaattisesti elää ikään kuin ne olisivat olemassa, koska siitä on ihmiselle hyötyä. Eli jos me käyttäydytään miten sattuu, niin me vahingoitetaan itseämme. Parempi on, että eletään tällainen ikään kuin ne olisivat olemassa. Tai sitten tuonne yläkertaan ihmisen vapaus on itseisarvo ja meidän kannattaa solmia jonkinlainen yhteiskuntasopimus, koska sellainen maksimoi yksilön vapauden. Tällä lailla ajatteli esimerkiksi Thomas Hobbes. Molemmat näistä on sinänsä totta. Moraalisesta toiminnasta on ihmiselle yleensä hyötyä. Tai ainakin ihmisyhteisölle on siitä hyötyä, että jokainen ei ajattele vain omaa hyötyään. Mutta toisaalta hyöty ilman objektiivista hyvyyttä johtaa utilitarismiin. Siihen, että me ruvetaan pohtimaan sitä lopputulosta ja mennään keinolla millä hyvänsä siihen lopputulokseen. Toisaalta vapaus ilman hyvyyttä johtaa tämmöiseen liberalistiseen minimalismiin, jossa ihmisen vapaus on kaiken mitta ja sitten määritellään moraali näin, että sä saat tehdä mitä tahansa, mikä edistää sun vapautta, kunhan et vahingoita toisia. Mutta se vahingoittaminen jää täysin määrittelemättömäksi ja tyypillisesti se määritellään niin kapea-alaisesti, että ihmiset vahingoittaa toisiaan tämän vapauden nimissä hyvin monella syvällä tasolla, mutta sitä ei tunnusteta eikä tunnisteta, koska kenestäkään ei suoranaisesti vuoda verta. Kun romantiikka alkoi 1800-luvun lopulla, vaikuttaa vähän vanhentuneelta ja säälittävältä ja valistuksen perintö oli suistumassa tosiaan kohti ihan nihilismiä, missä millään ei ole mitään merkitystä eikä sisältöä. Ja sitten tämä romanttinen laita alkoi nyrjähtää vielä kauemmas. Alettiin paeta tosissaan järkeä ja tätä mekanistista maailmaa, toisaalta eksistentialismiin ja toisaalta etsittiin epätoivoisesti jotakin korkeampaa, jotakin, joka ei ole järkeä, jotain järjen vastaista. Ensin sitä haettiin alitajunnasta. Freudilaisten teorioiden kautta me voidaan päästä käsiksi siihen kollektiiviseen yhteiseen alitajuntaan, josta löytyy jotain muuta kuin se arkijärjen tasolla oleva ankea ja synkeä ja savuinen mekanistinen maailma. Toisaalta sitä haettiin huumeista ja seksistä ja alkoholista. Taiteilijan piti olla päästään sekaisin, jotta hän pystyy tuottamaan niiden omien kokemustensa kautta jotakin aitoa ja tämmöistä kokemusperäistä sisältöä sinne teoksiinsa. Jos verrataan tämmöiseen tunnettuun eeppiseen romaaniin, niin on vähän sama tilanne, että Sarumanin mekaaninen sydän, joka rupesi kaatamaan puita rautapihasta ja tuottamaan tämmöisen niin kuin industrialistisen dystopian. Jos se olisi tuottanut liikaa ahdistusta hobiteille ja haltijoille, niin olisi ruvennut trippailemaan LSD:tä, koska ne ei olisi enää kestäneet sitä karua todellisuutta kohdattavaksi. Ja lopulta tämän kaiken taustalta nousi sitten postmoderni ajattelu, josta me tänään olemme osallisia. Kaikki ajatukset, kaikki näkemykset on aina jonkun tulkinnan tai jonkin kulttuurin tuotetta.
Eli hyvin vahvasti se kantilainen näkemys, että mieli on se, joka luo todellisuuden. Kaikki on viime kädessä sosiaalisesti konstruoitu. Tämä on siitä kätevä näkemys, että alakerran järki ja tiedekin joutuu tässä sen saman uhriksi. Tiede nimittäin edellyttää tulkintoja. Meidän on pakko tulkita ne havainnot ja muodostaa niistä jonkunlainen teoria ja malli, mutta meidän tulkinnat on aina omasta taustasta ja omasta kulttuurista riippuvia. Esimerkiksi massaa ei ole koskaan havaittu suoraan. Massa on konstruoitu käsite, jolla näitä havaintoja aineesta kuvataan. Ja nyt käy sitten niin, että tieteen tuottama todellisuus ei olekaan enää sitä alakertaa, vaan nyt se imaistaan sinne yläkertaan. Siitä saitte. Postmodernismi ei varsinaisesti vapauttanut ihmistä ja hänen mieltään determinismin kahleista. Siinä, missä hän oli aikaisemmin mekanistinen kone, joka teki vaan sitä, mitä hänen geeninsä, hänen sähköiset impulssinsa aivoissa pakottivat hänet tekemään, mikä oli aika ankeaa. Niin nyt atomien sijasta kaikki onkin oman kulttuurinsa tuotteita. Kukaan ei varsinaisesti pysty tuottamaan originaaleja ajatuksia, koska me kaikki vaan kopioidaan sitä, mitä me ollaan toisilta nähty. Meemiteoria, anyone. Jos kellään ei ole originaaleja ajatuksia, niin ei varsinaisesti taiteellakaan ole mitään uutta luotavaa ja annettavaa. Ja niinpä pop-taide pyrkii ja keskittyy pilkkaamaan tämän kulutusyhteiskunnan banaaliutta. Ja laittamalla vaikka paputölkin sen taulun aiheeksi. Ei tuottamaan luomuksia. Ja sitten on vielä tämä neljäs jako. Miten ihminen joutuu tässä systeemissä kahtia jaetuksi? Ihmisen ruumis ja mieli revitään irti toisistaan. Ihmisen keho on pelkkä biomekaaninen kone. Näin modernismi asian näkee. Se noudattaa niitä samoja lainalaisuuksia, joita ympäröivä luontokin noudattaa. Se ei mahda sille mitään. Me ei olla omista valinnoistamme viime kädessä vastuussa. Me tehdään sitä, mihin meidän eläimellinen luonto on meidät ohjelmoinut. Mutta sinne yläkertaan jää tämmöinen minä. Minuus, ego. Jonkinlainen persoonuus. Postmodernismissa ainakin. Pelkkä keho on arvoton kone, jota voi manipuloida. Sitä voi käyttää koeraaka-aineena. Sitä voi tuhota vapaasti. Tämmöinen on pelkkä ihminen. Mutta persoona. Persoonalla on vapaus ja hänellä on arvo. Nykyään hyvin harva enää kiistää tuolla akatemian tasolla, että elämä, yksilöllinen ihmiselämä, ei alkaisi hedelmöityksestä. Mutta koska abortti on ihmisoikeus lähtökohtaisesti, niin tärkeää ei ehkä enää olekaan se elämä, vaan se, onko elämästä tullut jo persoona. Ongelma tässä on se, että se persoona määritellään aivan mielivaltaisesti, kun se erotetaan biologiasta. Ennen kuin ihminen tulee persoonaksi, eli täyttää jonkun mielivaltaisen listan erilaisia ominaisuuksia, hän on pelkkä geenikokoelma, hän on pelkkä materiaalimöykky. Ja sen jälkeen, kun hän menettää persoonuutensa, kun hän on riittävän vanha tai riittävän sairas, niin ettei hän kykene enää täyttämään niitä tiettyjä funktionaalisia edellytyksiä, jotka on mielivaltaisesti valittu persoonan kriteeriksi, niin sittenkin hän on pelkkä geenikokoelma ja materiaalimöykky. Monet bioeetikot tähtää nykyään siihen, että tämmöisiä syntymättömiä alipersoonia, subpersons, voi käyttää elinten tuottamiseen niille, jotka tarvii, mitä voidaan kerätä sieltä kuin satoa. Ja samoin persoonuutensa menettäneitä aikuisia tulisi voida kohdella ihan samoin. Aika kiintoisaa, että meillä tässä materialistis-subjektiivisessa suhteellisessa kulttuurissa halutaan tehdä ihmisistä kauppatavaraa. Mutta TV-sarja, joka niittää Emmyjä ja Golden Globeja, eli Handmaid's Tale, kertoo dystopiasta, joka perustuu nimenomaan konservatiivisiin kristillisiin arvoihin, jossa ihmiskehoja muka kohdellaan pelkkänä raaka-aineena ja synnytyskoneena. Kukahan täällä kohtelee niitä ihmiskehoja pelkkänä raaka-aineena? Tämä täyttää käsitteen psykologinen projektio-määritelmän erinomaisen hyvin. Tähän keho-persona-dualismiin liittyy myös se, että keho ei kerro kantajastaan yhtään mitään. Ainoastaan se sisällä olevan persoonan kokemus ratkaisee. Ihmisruumi itsessään on arvoneutraali, se on arvoton, se on päämäärätön, mutta seksuaalisuus on juuri sen tähden tarve tältä yläkerrasta. Sen voi tyydyttää kenen kanssa tahansa, milloin tahansa. Nuoret pyrkii
tutkimusten mukaan erottamaan seksin ja sitoutumisen toisistaan, ja sitten he kärsii itse tästä repimisestä. Kun heitä haastatellaan, niin he pohtii, että miten mä voin elää yhtä aikaa näiden molempien oletusten mukaan. Aikuisten laatimat kirjat ja oppaat, materiaalit kannustaa tähän. Esimerkiksi Washington Post-lehden artikkelissa todettiin, että on terveellistä, kun teinitytöt kieltäytyvät samaistamasta rakkautta ja seksiä toisiinsa. Joskus ne esiintyvät yhdessä, joskus eivät. Seksissäkään ei siis enää kohtaa kaksi kokonaista ihmistä. No, minkälaista on elää tämän maailmankuvan vallassa? Hyvin ristiriitaista. Kuuluisa näyttelijä Scarlett Johansson otti puheessaan presidentti Trumpille hänen ollessaan ehdokkaana kantaa naisten oikeuksiin ja pyysi Trumpia kannattamaan kaikkia naisia ja tukemaan heidän taisteluaan tasa-arvoa kohti kaikissa asioissa, mukaan lukien siinä taistelussa, että heidät tunnistettaisiin ja tunnustettaisiin yksilöiksi. Hän vaan puhui tässä yhteydessä juuri nimenomaan rajoittamattomasta aborttioikeudesta. Eli niitä pieniä tyttöjä siellä äitiensä sisällä ei tarvitse tunnistaa yksilöiksi. Mutta sitten toisaalta, kun häneltä kysyttiin toisessa yhteydessä haastattelussa, että miten hän suhtautuu näihin huhuihin siitä, että hänellä on tämmöistä promiskuiteettiongelmaa, eli hänellä on aika paljon sukupuolikumppaneita, niin hän vastaa tästä materialistisesta todellisuudesta käsin, että ajattelen, että jollain perustasolla me olemme kaikki eläimiä ja vaistomaisesti me pariudumme sen mukaisesti. Hän ei siis ottanut asiasta varsinaisesti minkäänlaista vastuuta. Tässähän on perustavanlaatuinen ristiriita kahden todellisuuden tason välillä. Jos me ollaan pelkkiä eläimiä, niin meitä ei tarvitse tunnustaa minkäänlaisiksi yksilöiksi. Jos meidät taas tunnustetaan yksilöiksi, niin olisi syytä tunnustaa kaiken kokoiset ihmisyksilöt yksilöiksi, eikä lähteä siitä, että me käyttäydytään vaan lajityypillisesti ja petomaisesti toisiamme kohtaan. Mihin tämä laaja hässäkkä erilaisia toistensa kanssa rajusti riiteleviä ylä- ja alakerran katsomusmalleja nyt sitten johtaa? Minkälainen on ympäristöliikkeen varsinainen maailmankuva? No, ympäristöliikkeen maailmankuvia on varmasti aika monta. Siellä on erilaisia ihmisiä liikkeellä, mutta joitain semmoisia yleisesti havaittavia tai ainakin päälle päin näkyviä piirteitä voidaan toki mainita ja löytää. Jos peilataan vihreää ajattelua ja ympäristöliikettä näihin kahteen päälinjaan, tähän valistusajattelun empiristis-rationalistis-naturalistiseen linjaan ja sitten tähän romantiikan sen panteistis-idealistiseen linjaan, niin ollaan ehkä tyypillisesti enemmän siellä sen romantiikan puolella. No niin kuin alkajaisiksi, niin ilmastonmuutos on tietenkin alakerran tosiasia. Se on luonnontieteellinen fakta. Se ei ole kenenkään omaa tulkintaa. Mutta ilmastonmuutoksen vastustajat maalataan sitten usein tälleen konstruktivistisin sävyin. Eli koska nämä on näitä tämmöisiä sortajia ja sitä väärää porukkaa, sitä enemmistöä, jolla on valta, niin heidän kulttuurinsa johtaa heidät tulkitsemaan asioita väärin ja he muodostavat väärän tulkinnan. Arvojen alueella taas ollaan sitten siellä yläkerrassa. Ihmisen oma kokemus näyttää ajavan kaiken muun edelle silloin, kun ollaan määrittämässä sitä, että mikä mun tulisi olla, mihin mun tulisi elämässäni pyrkiä, niin se, mitä mä koen haluavani ja mihin mä tähtään, on siellä vapausosastossa, ei niinkään siellä hyötyosastossa. Hirveän moni perustelee asioita darwinismin ja luonnollisuuden kautta. On tämmöinen niin kuin pop-psykologia jatkuvasti lehdet täynnä selittämässä sitä, että minkä takia joku ihmisen toimintamalli on oikeastaan evolutiivisen historian kautta selitettävissä ja ymmärrettävissä mainiosti. Vähän samaan tapaan kuin Johansson tuossa äsken siihen omaan lisääntymisviettiinsä vetosi. Mutta siitä huolimatta hyvin vahva dualismi näkyy etenkin sukupuolikokemuksessa. Mieli ei siinä nimittäin koskaan erehdy. Keho on aina väärässä. Jos mä koen, että mä olen nainen, mutta mulla on miehen täyden kympin keho, niin se keho on väärässä, se täytyy korjata. Miten on mahdollista, että keho on väärässä tai virheellinen, jos ihminen on pelkkä keho? Jos ei ole olemassa mitään sielua, mieltä, jotain toista elementtiä tässä paketissa. Keskustelin erään asiaan perehtyneen julkisuudestakin tutun henkilön kanssa, joka huomautti, että hyvin moni
transaktivisti on itse asiassa tämmöisen sukupuolitettuihin sieluihin uskova henkilö. Siis että siellä sisällä on oikeasti tämä ghost in the machine. Siellä on jonkinlainen sielu ja se on väärää sukupuolta ja se on pantu tähän fyysiseen kehoon. No sehän ei ole mahdollista, jos me eletään vaan sillä aineellisen todellisuuden tasolla. Mutta herää kysymys, miten se olisi mahdollista, kuka niitä laittaa ja miksi hän laittaa niitä väärin, jos meillä todella on siellä yläkerrassa jotain ihan objektiivista, ei pelkkää suhteellista ja subjektiivista todellisuutta. Länsimainen kulttuuri vihaa kehoa. Näin voidaan todeta. Sitä ei luulisi, kun katsoo rahan käyttöä, miten paljon ihmiset törsää rahaa siihen, minkälainen niiden keho on. Mutta usein kyse on siitä, että ihminen pyrkii ja haluaa muokata sen kehon ja alistaa sen oman tahtonsa mukaiseksi. Sitä leikellään, sitä lävistetään, sitä värjätään, sitä imetään tavaraa pois, sinne tungetaan tavaraa toisiin paikkoihin, koska se keho on vääränlainen. Ja se on pelkkää raaka-ainetta, roskaa, mun lelu, mun materiaa, jolle mä voin tehdä mitä lystään ja pakottaa sen vastaamaan sitä omaa kokemusta sieltä yläkerrasta. Pienet kehot, syntymättömät kehot, sairaat kehot, vanhat kehot varsinkin ovat roskaa. Nämä liittyy hyvin usein tähän tämmöiseen ympäristöaktiivisuuteen, vaikka ei toki aina. Toisaalta vihreää aatetta leimaa tämmöinen vahva pluralismin henki, eli ihmisellä tulee olla vapaus uskoa monenlaisiin asioihin, mutta koska tämä vapaus ei perustu objektiiviseen hyvyyteen, niin mikään ei viime kädessä ole niin suvaitsematonta kuin tämä nykyinen suvaitsevaisuuden nimellä kulkeva täysin yksisuuntainen, täysin yksipuolinen suhtautuminen kaikkiin totuusväittämiin. Luonto nähdään helposti jonkinlaisena elävänä organismina, niin kuin silloin parhaana panteismin aikaan. Ja moni uusi uskonto suhtautuu luontoon tämmöisenä gaiana tai elollisena olentona, jota ihminen parhaillaan vahingoittaa. Ja oikeastaan ihmisellä ei ole edes sijaa tässä todellisuudessa. Meillä ei ole kunnolla oikeutettua paikkaa täällä. Pentti Linkolat ja muut vastaavat on pitkään ollut sitä mieltä, että ihmisiä on aivan liikaa ja ihmisten pitää palata takaisin semmoiselle tasolle, jossa luonto ikään kuin meitä sietää. Eli tätä planeettaa pitää suojella, mutta ei meitä varten, vaan tämä ihmislähtöinen ajattelumalli ja maailmankuva on viime kädessä hyvin antihumanistinen. Ihminen on vihollinen ja virus, joka pitäisi poistaa ja tuhota tästä sotkemasta tätä todellisuutta. Hyvin dehumanisoiva ja ihmisvastainen ajattelumalli, mutta tietysti se ei koske mua. Eli tätä ristiriitaa, joka meillä on, kovin usein näytetään ratkovan semmoisella mentaliteetilla, että toisten pitää leikata ja toisten pitää vähentää, mutta niistä jutuista, jotka on mulle tärkeitä, niin niistä ei tarvitse. Tällä hashtagillä oli somessa vaalien alla ja vaalien jälkeen kovasti ihmettelyä, kun äänekkäimmät ilmastonmuutoksen paasaajat oli lennelleet ahkerasti ulkomaille ja räiskineet itsestään ihania lomakuvia ja muuta vastaavaa. Eli siinä on juuri se, että ne asiat, jotka ei ole tärkeitä mulle, on semmoisia asioita, jotka pitäisi lopettaa heti. Ja ne asiat, jotka on tärkeitä mulle, niin niitä kuuluisi saada jatkaa ainakin siinä mittakaavassa ja laajuudessa, jossa mä niitä toteutan. Todellisuuden puolikkaiden repiminen irti toisistaan ei vastaa todellisuutta. Pelkkä alakerta menettää merkityksensä ja merkityksellisyytensä. Kaikki, mikä antaa meidän elämälle sen syvimmän merkityksen, on nyt siirretty sinne yläkertaan. Mutta siitä tulee siellä silkkaa subjektiivisuutta. Se on pelkkää omaa mielikuvitusta, koska se ei ole sitä oikeaa todellisuutta, jota tiede voi tutkia ja havaita sen tässä. Jos arvot ei ole osa todellisuuden tosiasioita, jos tunne ja muoto ei kuulu yhteen, jos hyöty ja vapaus ei molemmat palvele hyvyyttä, ja jos minä en ole osaksi kehoni, ihmiselämä on sietämätöntä. Ja oikeastaan Richard Dawkins, evoluutiopopularisoija ja biologi, kuvaa tätä todella hyvin. Dawkins on sitä mieltä kannanotoissaan, että me ihmiset ollaan vain monimutkaisia koneita vailla vapaata tahtoa. Ihmisiä ei tulisi sen takia syyttää tekemisistään ja tuomita sen enempää kuin rikkinäistä tietokonettakaan tulisi heittää vankilaan. Hän kysyy, että eikö täysin tieteellinen ja mekanistinen käsitys hermojärjestelmästä tee ajatuksen vastuusta naurettavaksi?
Mutta sitten kun hän oli kirjan julkistuskiertueella, niin muun terävä nuori mies kysyi häneltä, että jos ihmiset on vaan koneita ja on sopimatonta sinänsä, niin kuin loogisesti sopimatonta moittia tai ylistää heidän tekemisiään, niin tulisiko meidän kiittää teitä tästä kirjasta, jota te nyt promoatte, herra Dawkins? Dawkins vastasi, että hän ei oikein pysty elämään näin, vaan hänellä on tunneperäinen taipumus moittia ja kehua ihmisiä. Tämä nuori mies jatkoi kysymystään, että kyllä, mutta ettekö pidä tätä näkemystä sisäisesti epäjohdonmukaisena? Ja Dawkins vastasi, että tavallaan pidän, mutta se on epäjohdonmukaisuus, jonka kanssa meidän ikään kuin täytyy elää, muuten elämästä tulee sietämätöntä. No nyt maailmankuvan tarkoitus on selittää maailmaa. Sen tarkoitus ja tehtävä on tarjota jonkinlainen mentaalinen kartta todellisuuteen. Ja jos se kartta ei ole sisäisesti johdonmukainen, tai jos ei se vastaa todellista maailmaa, niin se ei kelpaa. Maailmankuva ei täytä tehtäväänsä, jos sen kanssa ei voi elää ilman, että elämä muuttuu sietämättömäksi. Se rikkoo ihmisluontoa, se rikkoo ihmistä vastaan. Se tuhoaa kantajansa. C.S. Lewis kärsi tästä kaksijakoisuudesta. Hän sanoi, että puolet hänestä oli tämmöinen rationaalinen empiristi, joka sisälsi onton uskon pelkkiin atomeihin ja evoluutioon. Se puoli oli armoton, se puoli ja todellisuus oli merkityksetön. Toinen puoli hänestä oli mielikuvitus. Ja mielikuvituksen lumottu maailma, täynnä runoutta ja myyttejä, jumalia ja sankareita. Mutta valitettavasti se oli täyttä mielikuvitusta. Lewis innostui, kun hän tajusi, että kristinusko vapautti järjen ja romantiikan molemmat omista vankiloistaan ja toi ne yhteen. Kristuksen elämä, kuolema ja ylösnousemus tapahtuivat tässä aineellisessa fyysisessä maailmassa. Periaatteessa ne olivat testattavissa, kuten mikä tahansa historian tapahtuma. Ja silti ne olivat samalla niiden muinaisten myyttien täyttymys, joita Lewis oli aina rakastanut. Myyttien siinä mielessä, että kyseessä ei ollut keksitty tarina, ei sellainen myytti, vaan ihmisen syvään kaipaukseen vastaava tositarina. Eli yhtäkkiä empiiristen tosiasioiden maailma olikin täynnä syvää hengellistä merkitystä. Ne kuuluu yhteen. Kristinusko ratkaisee nämä reduktionistiset maailmankuvat, jossa yksi todellisuuden osa pyritään korottamaan yli muiden ja kaikki muut kielletään. Vähän samaan tapaan kuin lapsi sanoisi, että mikä ei mahdu tähän mun lelulaatikkoon, niin se ei ole lelu. Empirismi pyrki redusoimaan kaiken aistihavainnoiksi. Kaikki mikä ei mahdu aistihavaintoihin, se ei kuulu tähän laatikkoon. Rationalismi pyrki kaivaan kaiken mielestä. Mikä ei käy järkeen, se ei kuulu tähän laatikkoon. Idealismi pyrki sotkemaan asiat sieltä toisesta suunnasta. Kristinusko ja Raamatun maailmankuva aloittaa transcendentista luojasta, joten mikään osa luomakuntaa ei voi nousta epäjumalaksi. Ja silloin näitä muita osia ei tarvitse kieltää eikä halventaa. Kun me ei jouduta ottamaan yhtä osaa ja redusoimaan kaikkea sen valossa ja jumaloimaan sitä, niin ne muut osat voidaan ottaa tähän kokonaisuuteen mukaan. Kristinuskolla on käsitteelliset edellytykset tarjota meille kokonaisvaltainen, inklusiivinen maailmankuva, joka on inhimillinen ja elämää ylläpitävä. Ensinnäkin, ihmiset on itseisesti arvokkaita. Eivät ainoastaan arvokkaita välineinä johonkin. Ei ihmisiä viljellä eikä heitä korjata satona, ei edes alkiotasolla. Filosofi Richard Rorty, joka itse ei ole kristitty, toteaa, että ajatus yleisistä ihmisoikeuksista oli täysin uusi käsitys, jonka kristinusko esitteli. Ja se nojaa Raamatun opetukseen, että kaikki ihmiset on luotu Jumalan kuvaksi. Ihminen ei ole biomekaaninen kone, mutta toisaalta me ei olla myöskään tämmöisiä kartesiolaisia aaveita koneessa, jossa sielu liikuttaa tämmöistä mekanistista kokonaisuutta, mutta on jollakin tavalla täysin irrallinen olento. Juutalaiskristillisen näkemyksen mukaan ihminen on ruumis ja hän on sielu. Ei niin, että minulla on tämä ruumis tässä, vaan minä olen tämä ruumis, mutta olen myös sielu. Minä olen tämä keho. Ja siinä, missä ihmisellä on ainutlaatuinen arvo ja hänellä on tämmöinen ruumis ja sielu, niin myös maailma
on ainutlaatuisen arvokas Jumalan luomistyönä. Aineellinen maailmakin on arvokas, koska Jumala loi sen ja koska hän lunastaa sen. Kristinusko kaikkien maailman uskontojen joukossa opettaa inkarnaatiota. Jumala itse tulee lihaksi, ottaa ihmishahmon. Ja tämä ajatus haastoi aikoinaan gnostilaisuuden ja platonismin, jotka yrittivät kovasti käydä kristinuskoa vastaan. Ei gnostilaisia vainottu ympäri valtakuntaa, koska he vetäytyi sinne omaan subjektiiviseen yksityiseen kokemukseensa. Kristittyjä vainottiin ympäri valtakuntaa, koska ylösnousemus ja uusi luomakunta, josta kristinusko puhuu ja joihin se uskoo, haastaa tämän maailman epäoikeudenmukaisuuden ja vääryyden jo nyt. Jumalan suunnitelmissa ruumis ja sielu kuuluu yhteen. Kuolemassa ne leikataan irti toisistaan, ylösnousemuksessa hän yhdistää ne ikuisiksi ajoiksi. Uuteen katoamattomaan ylösnousemusruumiiseen puettu sielu on ihmisyyden perimmäinen päämäärä. Sillä pitäisi olla meille väliä. Ihmisruumiin biologinen rakenne ei ole evolutiivinen vahinko. Sekin viittaa jumalalliseen tarkoitukseen, jossa mies ja nainen solmivat liiton keskenään molemminpuolisesta rakkaudesta, eli toisen hyväksi toimimisesta ja uuden elämän hoivaamisesta käsin. Sillä mitä me ollaan onkin merkitys. Sillä on oikeasti sisältö. Meidän ei tarvitse kuvitella sitä sinne yläkertaan, kun sitä ei revitä väkivalloin irti siitä alakerrasta. Kristinusko antaa perustan sille sisäiselle moraaliselle intuitiolle, joka meillä on. Meidän ei tarvitse lähteä kiistämään sitä todellisuuden osaa, että tunnetaan hyvin syvällä tavalla ja syvällä tasolla, että jotkin asiat on aidosti oikein ja toiset aidosti väärin, vaikka koko ihmiskunta olisi aivopesty jonkun totalitaristisen kulttuurin toimesta uskomaan, että tämä on oikeasti oikein. On olemassa objektiivista hyvää ja me tunnistetaan se. Kristinusko selittää miksi, mihin se perustuu. Se perustuu siihen, että ihminen on luotu moraaliseksi olennoksi ja hänellä on myös moraalinen vastuu siitä, kuinka hän toimii tässä kauniissa luodussa todellisuudessa, joka on nyt nyrjähtänyt pois raiteiltaan syntiinlankeemuksen seurauksena. Mutta ennen muuta, tai ehkä kaiken tämän jälkeen pitäisi sanoa, ihminen on sijaishallitsija. Tiede ja teknologia syntyi aikoinaan semmoista teologiasta, joka halusi palauttaa ihmisen aseman Jumalan huoneen haltijana, hänen sijaishallitsijanaan, hänen työtoverinaan tässä maailmassa. Idea oli siinä, että Jumalan lapsen ja Jumalan kuvan arvolle sopivaa ei ole pistää ihmistä sellaiseen tehtävään, jossa hän joutuu vänssäämään samaa kampea, toistamaan samaa liikerataa niin kauan, että se on ankaraa ja uuvuttavaa ja kuluttavaa. Teknologia, koneen voima voidaan valjastaa tekemään se, jotta ihminen vapautuu siihen, mikä hänen tarkoituksensa on. Ihmisen valtaa on tietysti tarkoitus käyttää Jumalan luonteen mukaan. Eli missään vaiheessa tämä sijaishallitsijan tehtävä ei alkuperäisessä kristillisessä teologiassa tarkoittanut sitä, että me saadaan mennä ja riistää ja raiskata ja törsätä kaikki se hyvä, mitä tuonne on luotu. Vaan sitä tulee kohdella sen arvon mukaisesti. Sen arvo ei ole yhtä suuri kuin ihmisen oma arvo, mutta sillä on oma arvonsa. Eli ei taiteilijan teoksia ruveta tuhoamaan mielivaltaisesti ja samalla sanota, että mä rakastan tätä taiteilijaa. Kristityillä on suuri ympäristöllinen vastuu, mutta se nousee oikeasta suhteesta ja oikeasta asemasta siihen luomakuntaan nähden. Maailmankaikkeus on Jumalan tarkoituksellinen luomus, josta pidetään huolta. Ja kaikkein lopullisimpana ja perimmäisimpänä palikkana lopullinen päämäärä Jumalalla on aina ollut joku muu kuin ihmisten pako tästä maailmasta johonkin hengelliseen todellisuuteen. Jos mulla on kitarassa yksi kieli, jota mä soitan vähän liian paljon, niin se on tässä. Mä koitan jatkuvasti korostaa sitä, että alkuperäinen juutalaiskristillinen toivo ei ollut se, että eräänä päivänä Jumala korjaa omiensa sielut talteen tästä pahasta, pimeästä, aineellisesta maailmasta ja sen jälkeen polttaa sen poroksi ilmestyskirjan vitsauksilla ja vie meidät sinne hengelliseen tuonpuoleiseen todellisuuteen. Se oli gnostilainen toivo. Se ei saanut aikaan mitään hyvää tässä maailmassa, koska se sai ihmiset vetäytymään pois omiin rukouskammioihinsa tai irstailemaan, koska tällä aineellisella ruumiilla ei ole mitään väliä. Juutalaisten alkuperäinen toivo oli se, että liiton tehnyt Jumala on koko maailman luoja.
Ja kun hänen projektinsa suistui raiteiltaan heti Genesiksen 3. luvussa, niin hän aloitti pitkän ja perusteellisen pelastusprosessin saattaakseen sen alkuperäisen projektin jälleen raiteille. Jumalan perimmäinen tarkoitus, kun hän solmi liiton Israelin kanssa, oli palauttaa ja luoda todellisuus ennalleen. Ja sitä tarkoitusta varten hän herättää kuolleetkin. Hän uudistaa oman kansansa, hän herättää kuolleet ja hän luo maailman uudeksi. Hän tekee uuden taivaan ja uuden maan. Ja tähän todellisuuteen Jeesuksen ylösnousemus pani lihat luiden ympärille, kun hän ensimmäisenä ihmisenä maailman historiassa kulki kuoleman läpi sen toiselle puolelle, siihen uuteen todellisuuteen, ja ankkuroi sen tiukasti tähän nykypäivään. Ensimmäiset kristityt ei olleet niin innoissaan sen takia, että he olivat elämässä tämän maailman viimeisiä hetkiä, vaan siksi, että he olivat elämässä sen uuden maailman ensimmäisiä hetkiä. Jumala oli luomassa uutta taivasta ja uutta maata, uutta kosmosta, ja Jeesus oli sen uuden todellisuuden ensimmäinen peruskivi, joka oli laskettu. Jumalan perimmäinen päämäärä on laittaa kaikki täällä kuntoon. Kaikki se, minkä ihmisen ahneus ja piittaamattomuus on tuhonnut. Ei siksi, että maailma on jumalallinen, vaan siksi, että Jumala rakastaa maailmaa. Jumala on maailmallinen. Ja hän on aina tarkoittanut ihmisen olemaan tässä todellisuudessa suora edustajansa ja sijaishallitsijansa. Kaikkein eniten ihminen kaipaa tulla rakastetuksi ja arvostetuksi. Kristinusko tarjoaa Jumalan, joka tekee molempia. Kristillinen ihmiskuva yksilöllisyyden riistämisen sijasta tekee meistä enemmän yksilöitä, kun Jumala uudistaa meidät. Meidän ei tarvitse tukahduttaa halujamme, niin kuin itämaisessa mietiskelyssä, vaan ohjata ne uudelleen, niin että ne kohdistuvat arvollisiin ja tarkoituksenmukaisiin päämääriin. Siispä. Tämän kahtiajaon äärellä voidaan todeta, että toisaalta luonto ei ole deterministinen, redusoitavissa pelkkään aineeseen, mutta se ei myöskään ole mielivaltainen ja jokaisen kuviteltavissa halutunlaiseksi. Meidän ei tarvitse valita näistä kumpaakaan, kun me yhdistämme ne siihen alkuperäiseen todellisuuteen, johon ne kuuluu. Toisaalta luonto ei ole jumalallinen. Se ei ole täynnä henkiä ja jumalia, jotka aiheuttaa oikuillaan onnettomuuksia, niin kuin antiikin Kreikassa tai tuolla shintolaisessa maailmassa, kaukoidässä. Mutta se ei myöskään ole meidän tarkoituksetonta roskaamme, jota me saadaan kohdella miten tahansa. Maailma ilmentää säännöllisyyttä, luotettavuutta ja säännönmukaisuutta sen takia, että lainantaja on säätänyt sille tietyt lait, ja se toimii. Sitä tulee varjella, ei siksi, että se kostaa meille, vaan siksi, että Jumala on tehnyt sen ja me rakastamme hänen kättensä työtä. Mutta kaikkein olennaisinta ja parasta tässä on se, että me emme ole kiertämässä sellaista mieletöntä kehää, jolla ei ole mitään tarkoitusta, koska toisaalta atomit vaan törmäilee deterministisesti ja tuottaa ilmiöitä, joille me ei mahdeta mitään, tai koska kaikki se mielen tasolla tapahtuva kauneus ja vapaus on oikeasti vain kuvitelmaa ja missään ei sielläkään ole mitään mieltä. Me ollaan menossa johonkin suuntaan. Todellisuus kulkee johonkin suuntaan. Ja luonto voi kaikkein parhaiten, kun ihminen suostuu sille paikalle, jolle hänet on asetettu ja Kristuksessa kutsuttu. C.S. Lewis totesi, että eläimet ei ole ikinä hyötyneet siitä, että ihminen alentaa itsensä yhdeksi niistä. Koska ainoastaan Jumalan suorana edustajana ihmisellä on jonkinlaisia velvollisuuksia niitä eläimiä kohtaan. Eläimenä muiden joukossa hän saa tehdä mitä vaan, ja hän on tehnyt paljon mitä vaan, juuri sillä verukkeella, että hän pitää itseään pelkkänä eläimenä. Me voidaan ankkuroida objektiivinen moraali, objektiivinen arvo ja objektiivinen kauneus objektiiviseen todellisuuteen, jonka takana on yksi järjellinen ja suunnattoman rakastava Jumala. Hän kutsuu meitä pitämään tästä todellisuudesta huolta, esimakuna siitä, miten hän eräänä päivänä aikoo pitää siitä huolta, kun hän luo uudet taivaat ja uuden maan. Sen takia me pidetään jo ennakkoon esimerkkinä huolta hänen luomistyöstään. Kristityn vastuu ja kristityn vapaus nousee tästä todellisuudesta, tästä ihmiskuvasta, joka on hyvin humanisoiva. Se ei polje ihmistä, se ei polje luontoa,
se arvostaa niitä molempia oikealla tasolla ja oikealla tavalla. Vesa Kansanlähetysopistolta, moi! Olisi kiva nähdä sut opistolla. Meidän pitkistä opintolinjoista ja arkiperioodista saat lisätietoa tuosta osoitteesta. Tsekkaa myös viikonlopputapahtumat meidän tapahtumakalenterista. Jos tykkäsit tästä ohjelmasta, niin peukuta sitä. Tilaa kanava tuosta ja paina kellokuvakkeesta ilmoitukset päälle. Tuosta ja tuosta voit katsoa meidän muita ohjelmia. Kiitos ajastasi. Nähdään kanavalla.